Morjesta vaan kaikki, se on Kopa tässä taas ja viikko tuossa sitten katsottiin tätä hommaa ja eli Ilves piti saada Tampereen ykköseksi myös Facebookissa. Ja mä oon tässä käynyt aika tiuhan katselmassa tätä hommaa ja itse kävin kans päivittelemään tuota statusta, jos satuitte huomaan, että tää on lähtenyt jo hyvin käyntiin, mutta tuota, Korhosen Marksin sanoja lainaten, niin ei riitä. Et tuu sen kameran kanssa tänne, niin katsotaan miten tää lähtee meneen. Elikkä me tuota Ilves Hockey Facebookista ja tässä kohtaa näette kaverit. Ja tämä on lisännyt tänne Savilahden Eero ja tuota, tosta klikkaa kutsu. Ei oo sen vaikeampaa ja tuota, sitten tuossa Palolan Vili esimerkkinä, niin lähdetään siitä kutsun kavereita. Kuten mä tuossa sanoin, niin ei tää sen vaikeampaa oo, että luotan teihin enemmän kuin Levon Mikkeen puolustuksessa, että nyt vaan se hiirikäsi hommiin ja eteenpäin.